Moikka, mä oon Reinolan Sanni Remaksilla ja me ollaan tällä kertaa Huittisten Vakkilassa täällä peltomaisemissa 2500 neliön tontilla. Perinteinen rintamamiestalo elintaso siipineen. Tosiaan lähinaapureita ei tässä pihapiiristä suoraan tien toisella puolella ja tuolla kauempana, että täällä saa kyllä aika rauhassa olla ja elää. Kattokin on uusittu noin 9 vuotta sitten sekä sitten tuohon talousrakennukseen myös, että tästä on kiva aihe kodiksi tai vapaa-aikaan, mutta mennään katsomaan sisältä myös. No niin, kurkataan sitten tänne sisäpuolellekin, niin näette kauniit tilat. Tämä on tosiaan viimeisen about 10 vuotta ainakin ollut mökki käytössä, mutta kyllä täällä sitä ennen on asuttu ihan vakituiseen, joten kumpaankin käyttöön vaan soveltuu oikeinkin hyvin. Perinteinen rintamiestalotyyppinen ratkaisu, eli 2 huonetta ja keittiö ja ympäri päästään ja yhteen tullaan. Täällä on tulisijo ja on tässä huoneessa on takka tässä ja sitten keittiöstä löytyy sitten puuhella ja leivin uunia. Tosiaan täältä on purettu nyt vanhat keittiön kaapit, mutta viemäriliitäntä löytyy tuosta ja vesiputket tulee tuohon nurkkaan, että tähän saa sitten tehdä mieluisan, itselle mieluisan kokonaisuuden, semmoisen kuin haluaapi. Ja sitten tästä eteisestä päästään sitten tänne elintasosiipeen. Täältä tosiaan löytyy pesuhuone, WC ja sauna. Pyykinpesukoneelle on paikka siellä ja tuolla sitten tilava sauna ja sieltä on ikkunasta kivat peltomaisemat. Ollaan tosiaan pohjavesialueella, että tänne täytyy sitten viemärit laittaa ajanmukaiseksi mahdollisimman pian. Pian, että umpi kaivoo melkein se kaipailee tai sitten jotain tien puhdistamoa. Sitten ollaan vintissä. Täältä löytyy 2 huonetta ja noi kissan vintit. Täällä on hieman korkeusrajoitetta, että sanotaan, että sinne 1,90 m rupeaa olemaan pitusrajoitus täällä. Että ei 2-metrisille tämä yläkerta, mutta nuorisolle, lapsille oikein mukavaa makuutilaa täältä. No niin, ja tosiaan täällä on vielä tämä talousrakennus. Tämmöinen vanha kivinavetto ja karjakeittiö ja saunakin on tuolla päässä ollut, mutta piippua ei enää kattoremontin jälkeen ole. Että jos sinne sauna haluaa tehdä, niin sitten tarvitsee vähän piippuhommia ensin tehdä. Mutta tämmöinen vanha kivinavetto tosiaan täällä ja tuolla perällä sitten karjakeittiö ja sauna. Että jos ei muuta, niin loistavaa kylmää säilytystilaa. Ei muuta kuin hei sopimaan omaa esittelyaikaa.